Ai. Ai vissi kaikki rahat. Ei. Ei tuu voittoa ees. Juu. Henkkareita, kiitos. 15 on raja. Ei mulla on mukana. Niin. Sitten ei pelata. Okei. Joo, mä pistän enempää sisään. Noniin. Siitä. Vittu saatana. Noniin, sieltä tuli. Euro 20. Ota ulos, jos on tänne. Koko. Joo, noniin, nyt. Vittu. No loppuu rahat. Ei lopu vielä. Jos tulisi 3 kruunua sanat saisi. Paljon siitä sai? Kivasti. Eli paljon. En tiedä. No niin, sieltä tuli 80 senttiä. Tapasta ulos suoraan. Joo. Sä voit vielä pelaa yhden. Ei tussa. Niin, mutta sä saat ihan paljon. Vanski haluu pelaa kaikki. Niin, mutta kun mä pistin sen. Onks voi? No ei oo enää paluuta vittu. Ei passu. Lukiko se? Mitä? Ei Siinä oli siinä 2 vitun luumua. Niin, mut kun oli tuolla. Ei ollut 2 luumua. Olihan. No en kyllä nähnyt. Näitä oli 2. Oko. Nyt. Ei tuu mitään. Ei. Tässä oli 4 euroa. No sieltä tuli 40 senttiä. Hanski meni häviämään, se olisi voinut ottaa Ai se ulos. tube. Juu. Jonne pelaa pelikonetta ja vanha. 40 senttiä. Noniin. Come on. Sieltä tuli 2. Mä haluaisin pelaa... Ei kun mä otan tuon ulos, koska... Pelaa 2 euroa. Joo, mä otan tuon yhden paletin ulos, tiiätsä, koska sit tuolla euro 20 minuuttia jäljellä, tota ei voi ottaa ulos. No sieltä tuli omat takas. Tulisiko lisää voittoa? 40 senttiä. Jos sais vielä toisen paletin ulos. Se pelaa vähän. Mut kun tota ei voi ottaa ulos, mä pelaan ne vaan tässä. Perkele. Se tukee koneen. No niin, sieltä 40 senttiä. Vittu. 80 senttiä vielä. Fuck. 1 paletti ainakin ulos. Ei, 80 senttiä. Ei helvetti. Euro vielä. Kyllä saa voittaa. No en niin. 60 senttiä enää. Ei edes tuo. Noniin. Vittu. 20 senttiä enää. Ok. Se olisi nyt 2,80. Ei tuu. 40 senttiä. Vittu. Sä pelaat 80, se enää pana. Ei vaan. Ei kun pelaa. En pelaa. Mä pelaat, se oli 20 senttiä. Niin 8.